tällainen aika. Ja se on riva. Jesis. You have to worry about the world. You have to worry about the world. Say world. No mitähän tuo tarkoitti? Nyt! Ulos autosta! Okei! Okay, tänään emme käytä autoa. Ei se lähde irti! Tai ihan saa mun näin. Niin paha kun se olis! Myös otan jo tämän. Asiaan!